Onko se päällä? Joo, näyttäisi olevan. Oululaiset, hiljaa! Nyt tulee tietoa, infoa ja dataa! Hyvää päivää, Oulu. Minun nimeni on Piitu. Olen Pohjanmaan partiolaisista. Valitettavasti en juuri nyt päässyt paikalle, koska olen toisella puolella Suomea ohjelmauudistusprojektin parissa. Meillä on suunnitelma. Lauantaina bussit saapuvat pohjoisesta, etelästä ja lännestä. Ohjelma alkaa porrastetusti. Uudet ikäkaudet, kaikki 5. Lauantai-ohjelmaa sunnuntaina paraan. Meitä pois muuttaneita partiolaisia on paljon. Kuka on muuttanut opiskelujen, kuka työn, kuka rakkauden tähden. Mutta jokin vetää vielä Pohjanmaalle. Esimerkiksi partio. Tekijöitä otetaan mukaan paljon, koska porukalla tekeminen vaan on kivempaa. Projekti tukee lippukuntia. Siinä se on. Maantiede ei ole este. Pohjanmaan partiolaiset. Sitä mainostetaan jo.